Seuraavilta ihana! Ihana! Tiia, olet ihana! Halia! Rami, sulla on ihana ääni. Pitäis päästä bussille. Eli ei tässä auta muu, kun mennään. Lähetäänkö siitä, että ensinnäkin housut meinaa pudota? No ensin. Hyvä. Noniin, moikka. Saatko volume nappia painas? No? Ei missään nimessä. Siellä on myös suklaa. Mitä? Mitä on Jimi? No ei niin, hopi oli koska. Koka jemma. Jee. Ei, mitä mä tekee, jos kiinni? Noniin. Tossa ei mitään järkeä. Ajetaan se kummuluksen kautta ja mopsa. Se on se paita sieltä. Sä sait sen kiinni. Moikka! Moikka! Tota, onks mun puhelin tallella? Se on siis sun repussa. Oot varma? No noin. Vielä samat kuoret kuin mulla. Moikka! Mitä on? No koska niillä on paljon kidipuolia ja tyypeikä. Joo, niin jo. Täytyy vähän jakaa. Hyvä! Millais mahtais siellä nyt ollut ketään? Moikka rakas, tulee ikävä. Nähdään Riihimäällä. Haluatko mä mennä sinne taakse kattoon? Tää on hyvin häiritsevä. No on siinä vähän. Voit tiedä mun muuta. Tää on musta ihan paras viime jolloin nää kävelykeet. Joo, se on hyvä. Se pysyy mukana aika hyvin. Mä olin. Millaiset olo? Homma vaikka tuo. No siinä, hyvin se meni. Mene muuten ihan rinnan tästä. Ei mennä. Seuraava pimo on istu. Rapi, mä rakastan sua! Mä rakastan. Rakastetaan. Ei hei. Morjes. Varmaan ne tulee.
No niin. Mikä nyt on meininki?